hoitamaton sinäkin oot. Jos tahdot niin, Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Hoitamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Lumous säteen mennyt taivaalla loistaa. Tiellä tähtiin voi seikkailu alkaa taas. Lennän halki ajan ja avaruuden. Kuljen lailla tuulen, halki seikkailun uuden. Tule myös siivet saat näin. Unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Wings, se taika on vaan. Vain hyvää aikaa se saa. Se keijujen voima on. Se taika on Wings. Viime jaksossa Aisi saa koodin haltuunsa prinsessa Amentian vastustuksesta huolimatta. Sillä aikaa Bloom ja muut jäävät jumiin rikkinäiseen hiihtohissiin. Bloom pelasti kaikki voittamalla impulsiivisuutensa ja herätti Charmixinsa voiman. Charmixin voima. Me tarvitsemme todella lomaa. Jep, on ihanaa päästä eroon Darkarin ilkeitä juonia ja nauttia elämästä luonnon keskellä. Punapukuisella on se hengenpelastaja tyyli vai mitä? Niin, täydellinen. Hei, voisimme järjestää pojille rantamuotinäytöksen. Heillä taitaa olla kiire. No joo, lopettaisivat edes tuon hölmöilyn ja olisivat välillä meidän kanssamme. Minä haluaisin päästä mukaan kokeilemaan. Stella, mitä jos istut alas, rentoudut ja nautit rauhasta ja hiljaisuudesta? Niin. On kurjaa, kun ei pääse ostoksille. Pojat eivät huomaa ja Tekna ei käytä uimapukua. En halua ruskettua, siksi en käytä uimapukua. Okei. Hei! Minulla on kaikki 4 koodin osaa. On tullut aika toteuttaa valloitus. Niin johtaja, Reeliksin energia tekee sinusta voittamattoman. Vapautan voimien kristallin ja ryöstän sen energian! Et ole mukana pelissä. Se on ihan lähellä. Miksi et itse pelaa? Etkä pidä asuista? Kaikki eivät ole urheiluhulluja. Kannatko puita näyttääksesi vahvalta? Tämä ei ole asuste, vaan polttopuita. No, mihin me niitä tarvitsemme? Iltanuotiolle. Oletko koskaan ollut retkellä? Ja sytyttänyt nuotiota? Et pysty elämään ilman kauppoja ja muotilehtiä vai mitä? No, tällainen minä olen. Ääää!
Mitä oikein tapahtui, Darkar? Liikaa pimeyttä, liikaa varjoja. Mutta pimeys on voimasi. Niin, tarkoitan, voiko pimeyttä olla liikaa? Ymmärrän. Tarvitsen rituaalin vielä yhden asian. Mikä se on? Haemme sen sinulle, johtajamme. Se on energia, joka tasapainottaa pimeät voimani. Kellä sitä on? Mistä löydämme sen? No siltä Winx-tytöltä Bloomilta. Lohikäärmen tuli. En pidä hänestä. Tarvitsen hänen olemuksensa. Mene, tuo hänet minulle! No, mitä haluatte tehdä huomenna? Palata kaupunkiin. Mennään syvemmälle metsään. Täällä on kuulemma isoja eläimiä ja ihmeellisiä olentoja. Kuulostaa hauskalta seikkailulta. Ups! Ajattelin, että aamulla voisimme lähettää postikortteja. Oletetaan, että nuoret neidit lähettävät lomalta kortit vanhemmilleen. Mutta Muusa, isäsi. No, en ole lähettänyt korttia aikaisemmin, mutta voisin kokeilla. Taikakortteja vai? Bloom, taisit unohtaa sen, että villimassa ei ole taikaa. Aivan, en vaan totu siihen. Nyt teidän tyttöjen on korkea aika maistaa elämää. Ilman taikavoimia saatte luottaa nokkeluuteen ja lihaksiin. Ei kuitenkaan unohdeta, mitä tapahtui, kun sain charmiksini. Niin, meillä kaikilla on mahdollisuus saada omaa. Hei, kertokaa vain, jos voimme jotenkin auttaa teitä siinä. Mistä voisi olla apua, jos kohtaamme Darkarin Alfeassa? He siis piileksivät Villimaassa. Näyttäkää, missä Winxit ovat. Haemme Bloomin. Sen kiusan kappaleen. Villimaa on taikavapaa vyöhyke. En näe kunnolla. Taikavapaa vyöhyke. Aivan niin. Ei taikuutta. Mitä voimme tehdä ilman voimia? Älä pelkää. Gloomiksista saat tarpeeksi muutaman loitsun. Menkää, triksi, tuokaa minulle Bloom! Niin saan lohikäärmen liekin. Nopeasta siirtymisestä puheen ollen... Täytyy sanoa, että vatsassa tuntuu oudolta. Meitä ei ole montaa ja voimaa on vähän. Täytyy tehdä suunnitelma. Ha? Hyvä! Nämä kyllä riittävät. Ilman taikaa Winxeillä ei ole mahdollisuuksia. Mikä tuo on? Ei aavistustakaan. Sky, jokin nyt ei tunnu oikealta. Harmi, täällä olisi ollut romanttista. Älä hätäile, vartioin yön yli. Jos jotain tapahtuu, herätän kyllä sinut. Ei sinulla ole hätää. Valvotko koko yön? Se on helppoa. Tämä on sinun lomasi, joten lepää vain. Kauniita unia, Bloom. Hyvä. Oikein hyvä. Palvelette nyt triksejä. Maassanne on tunkeilijoita. Winx-keijuja ja spesialistisotureita, ne ovat vihollisia. Etsikää heidät. Jäljittäkää. Yksi on punatukkainen Bloom. Vangitkaa hänet. Nyt menkää! Postikorttien tekeminen oli loistava idea, vai mitä? On kiva muistaa muita, kun on poissa.
Ja muistuttaa siitä, kuinka mukavaa elämä on kotona. Laila, haluatko, että otan sinusta kuvan? Ei kiitos. Sinä ja isäsi tulette toimeen, mutta me emme ole vielä korttivaiheessa. Hei Unikeko, päättyivätkö kauneussunet? Olisin nukkunut pidempään ilman tuota auringonvaloa. Stella, teemme postikortteja vanhemmille. Hienoa, tulen mukaan ihan kohta. Olisin luullut, että haluat lähettää äidille ja isälle uuden kuvan itsestäsi. Totta kai haluan, en vain tiedä mitä kirjoittaisin. Stellan vanhemmat ovat eronneet, eivätkä he puhu paljon. Ai, en tiennyt. Hän näyttelee, ettei välitä, mutta on silti herkkä. Mene kävelylle metsään. Ole varovainen, pysy poluilla. Niin, sinua on vaikea löytää, jos eksyt. Okei. Että Stellan vanhemmat erosivat. En taida tuntea heitä ollenkaan. Lopulta Stella saa muotinäytöksen. Me olemme tuomareita. Aivan, ja kaikilla oma suosikki. Ja sinullako ei ole? Stella, mikä hätänä? Olemme aloittamassa. Olen huolissani Lailasta. En tiennyt, että tulette toimeen keskenänne. Hassua, että otit sen puheeksi, sillä emme tule. Siirretään esitystä ja etsitään hänet. Jatkakaa vaan, menen etsimään hänet. Jää pois omasta esityksestään. Bloom, aloitetaan! Tulossa! Niin, mistä päin tulin? Huhuu, onko ketään? Pip, herää! Pelottaa, olen yksin. Ei, et todellakaan ole yksin. Stella, pelästyin. Anteeksi, mutta haluan tulla huomatuksi. Mitä teet täällä? Tulin hakemaan sinua tietysti. Järjestämme pojille muotinäytöksen. Haluatteko minut mukaan? Hei, vietätkö mieluummin päivän yksin metsässä? Kuule, minustakin tuntuu joskus ulkopuoliselta. Sinusta ulkopuoliselta? Varmasti. Esimerkiksi retkellä en sovi mukaan. Siinä olet oikeassa. Ja siksi haluan, että tulet mukaan muotinäytökseen. Oi Stella, kiitos. Hei, mitä nyt? Ihan kuin peili. Wow, peilin muotoinen kivi. Charmix tuntee minut hyvin. Stella, teit sen. Hienoa. Kuulitko tuon? Oi ei, emme selviä ilman taikaa. Hei, entä sinun Charmixisi? Kannattaa yrittää, Stella, taikavinks! Hauskaa. Mutta outoa ilman Stellaa. Missä hän oikein on? Ovat vain molemmat eksyneet. Älä hätäile, täällä on turvallista. Bloom on oikeassa, täällä asuu eläimiä, ei hirviöitä. Onko kukaan muu vielä löytänyt Charmixiaan? Ei, ja ilman taikaa se on sokea metsästystä. No, ette löydä niitä istumalla toimettomina. Älä sano noin. Miksen? Se on niin noloa. En yritä suututtaa sinua. Sano vaan mitä mutta ajattelen, jos sopii. Ei. Ajattele ennen kuin vastaa. Jatka! Sain idean! Älä jätä minua! Ei hätää! En mene! Selvä! Tule! Jatketaan matkaa! Anteeksi, ei pitänyt pelästyttää.
Mitä haluat? Oliko sinulla ja Rivenillä riitaa? No joo, oliko muuta? Olen kuullut, että se on yleistä. Muusa, katso tänne. Riiteleminen on niin helppoa. Tiedän, että liioittelen joskus. Mutta rehellisyys vaatii rohkeutta, jota sinulla on. Niin, mutta mistä tiedän, kehen luottaa? No, ensin sinun pitää seurata tuota polkua. Polkua? Miksi? Riven seurasi sitä. Menikö hän yksin? Mitä hän aikoo? Tämä on raskasta ilman voimia. Mutta tämä taika-ansa nappaa taatusti pikkuvinksit. Kuinka saamme heidät siihen? Darcyn uusi lemmikki hoitaa sen. Heidät ajetaan uuteen ansaan. Mitä hän tekee? Riven, mitä nyt? Olen seurannut häntä. Kerrotaan Bloomille. Täytyy saada selville, mitä triksit aikovat. Olet oikeassa, hajannutaan. Pysy täällä, haen Bloomi. Ei, sinä pysyt. Jättäisitkö minut yksin tuon kanssa? Minun täytyy kai vain luottaa sinuun. Sitä paitsi tiedät itse oman parhaasi. Tein sen, Riven jäi Darcyn kanssa ja... Hei, nuottiavaimen muotoinen kivi. Tuntuu vahvalta ja hyvältä. Se saa meidät! Ja mitä nyt? Latautuuko peili jo? Ei tarpeeksi kolmelle! Täytyy keksiä jotain. Peilin heijastus oli vahva. Käytetään sitä valomerkkinä. Selvä! Taikavinks! Kunnossa. Hieno päivä. Brandon, tuo ei johtunut siitä. Unelma toteutui. Mitä tapahtui? Näimme valomerkin. Villieläimet hyökkäsivät. En pidä tästä. Jokin on pielessä. Niin, tunnen vaaran. Muistatko ne äänet, jotka kuulimme? No, mikä on suunnitelma? No, joskus hyvin yksinkertainen. Juoskaa! Kuulitko tuon? Juhlat taisivat juuri alkaa. Ja juoksevat kilpaa ansaan. Nappaan Bloomin helposti ja Darkar ilahtuu. Brandon, napataan ne! Kiusaa jotain samankokoista. Chatta varo. Katsokaa valoisaa puolta. Ne liikkuvat hitaasti. Nyt harmittaa, etten voi lentää. Emme kyllä kestä enää kauan. Älä muuta sano. Varo! Tiedä. Ei ole vahinnan varaa, tulkaa!
luulen heidän tulevan. Ei kestä kauaa! Tämä on luonnotonta. Eläimet eivät hyökkää turhaan. Täytyy olla Darkar. Bingo! Minä näin Darsin! Koettakaa jaksaa! Seis! Se on Ansa! Teitä johdetaan suoraan siihen. Riven, oletko ihan varma? Täysin. Kuulin Trixien puhuvan siitä. Wow, Riven, muutit mieltäsi. Vältätte Ansan, jos seuraatte askeliani. Kuulittehan. Tulkaa mennään. Selvisimme. Kuulen hirviöiden lähestyvän. Pidetään kiirettä. Minne olemme menossa? Tämähän toimii hyvin. Vinksien loppu. Ja spesialistien tästä he eivät karkaa. Mihin suuntaan mennään? No, vältimme silti Ansan. Meidät on piiritetty. Mitä nyt teemme? Seuraavassa Winx-klubin jaksossa Timillä on suunnitelma Trixien ja hirviöiden vangitsemiseksi, mutta Tekna ei usko häneen. Sitten Tekna ja Timi jäävät Aisin vangeiksi. Pystyykö Timi pelastamaan heidät? Jossa sua on.